aloitetaan ottelun lehdistötilaisuus Puijun pesis Oulun lippo. Ensimmäinen jakso vieraille 14-3, toinen kotijoukkoille 6-5, superi 0-0 ja kotiutus lyöti kotijoukkoille 1-0 ja koko ottelu Puijulle jaksoin 2-1. Aloitetaan ykköspalkkituuden mietteillä. Vieraalta siellä on Ari Lankinen, 2 kunnaria, 3 lyötyä, 3 tuotua, kärkilyönnit 14-17. Mitenkäs sinä Ari näkisit tämän illan matsi? No lämmin oli ja niitä juoksujahan lyötiin sen mukaan sitten, että oli aika hurja lyötikeli. Lopussa lämpeni tunteetkin vähän eikä pelkästään miehet. Kyllä, tämmönen välittyy kans tuonne katsomoon, että ihan kärkikamppailusta oli kyse. Olisiko lehdistöllä kysyttävää Arille? Siirrytään sitten kotijoukkueen ykköspalkittuun Ilari Penttinen mailan varressa. Hienosti onnistuu, 1 kunnari, 1 lyöti, 2 tuotua, kärkilöit 7-8. Miltäs tuonne kentän pinnalle Ilari sinusta tuo peli näyttää? No peli alku oli ihan hyvä, että siinä päästiin heti alkuun. Niskan päälle päästiin ja sittenhän tapahtui jotain katastrofista ja ulkopelissä tuli virheiden perään tuli koko ajan. Ja eihän tuommoisella voi jaksoja voittaa. Ja toisella jaksolla hyvä tason nosto ja siitä voitti. Ja ratkaisevassa paikassa otti tänäänkin hyviä. Kyllä, kiitos Ilari kommenteista. Ja onko sitten Ilulle sieltä lehdistöllä kysyttävää? Jos ei ole, niin päästetään pelaajat jatkamaan matkaa. Kiitoksia. Ja sitten pelinjohtajat estraadille. Aloitetaan kommentointi vierasjoukkueen pelinjohtaja Markku Hylkilä. Mitenkäs sinä näkisit tämän illan hieman yli 3 tunnin kamppailu? No meidän näkövinkkelistä, niin en tiedä miten me tällä tavalla tänne tultiin. Kai se valmistautuminen epäonnistui ja syyhän on täällä, että semmoista niin lapsellista ja anteeksi pyytelevää hommaa. Ja sitten 3-0 heille ja vähän tsäkäilämme mukaan ja sitten aukesi meidän peli. Ja toka jakso sitten, niin taas vähän tsäkäällä meinattiin päästä mukaan, mutta se ansaitusti heille ja sitten jos ei saada. Tai siinä toisella jaksolla pari vuoroa yhtä onnistunutta lyöntiä, ei täytyy saa edes kolmustilannetta ja turhankin lähelle päästiin siinä niin pelitapahtumiin nähden. Ja ei sitten superissa omat paikat, paloto ajoa ja kaikenlaista siinä ja ei juoksua. Ja kotarissa jos yhtään lyö, niin pitääkin hävitä peli. Että kyllä se niin alkukauankin heidän perustekeminen on ollut varmempaa ja tasaisempaa kuin meillä. Ja sama se oli tänään. Kiitos Markku kommenteista. Siirrytään sitten kotijoukkojen pelinjohtaja Jaska Huttuseen. Onnittelut alkuun voitosta ja kerrohan sinä mietteesi, miten tämä maratonottelu meni sinun mielestä. Kiitoksia. No toi eka jaksohan tuossa Ilu aika hyvin kulki, että aika paljon sattui ja tapahtui Räpylässä. Oikeastaan Räpylät oli jossain muualla ja siitä nollaus tauolla ja sitten ihan hyvä alku siihen toiselle jaksolle ja sitten kaveri heille ja tasoihin ja sitten hyvä vuoro toinen putkeen ja se kanto sitten myöskin ulkopeliä eteenpäin, että kyllä tappaa niin kuin luotti, että jossain vaiheessa pallottiin rupeaa pysymään ja sitten kovia suorituksia tuli niihin tärkeisiin paikkoihin. Superi ja Kotari nyt on tuolle, että kyllä tuossa nyt aika luottavaisin mieli, että jos Kotari meitä kavereita yhteen, niin yksi jostain tulee. Ja hyvä, että tuli niin nopeasti, niin ei tarvinnut hikkoilla enää yhtään enemmän. Tyytyväinen voittoon ja kuilaillaan ja kohti viikonloppua. No, kiitoksia Jaska. Ja onko lehdistöllä sitten jommalle kummalle peliä? Mitä mieltä te olit tästä kelistä? Se on aika hottia ollut. Kesäkeli. Joo, ei se. Mutta laitatteko sinne teidän pelaajien tai pelaamiseen toi? No en mä tiedä. Musta tuntuu, että me oltiin niinku väsyneitä eka vuorossa ja toka vuorossakin vähän se. Ehkä eka vuorossa, niin jos se siinä vaiheessa. Tulitko sitä bussilla tänään Kuopioon? Joo, tuli ja pitkän matkan väännettiin tänne. Meidän valmistautuminen epäonnistui. Me oltiin niin kuin, oli hartiat lytyssä ja niin kuin, tuntui, että puhaltelin. Mä en tiedä mitä siellä tapahtui. Että, jännittikö sitten? Saattaisi olla, että se jännittikin. Mutta ei kai siinä kummallekin samaa ja kunnon peliä ja vääntöä. Ja mukavaa täällä, mukavampihan pesistään pelata, kun on lämmin kuin kylmä.
pallokin saa kyytiä ja tulee juoksu ja kaikki tykkää. Ja siinä on sen kummempaa. Lisää vaan. Miksi täällä tuomari on? Täällä on. Joo, niin se kotiutustila, siis se, kotiutusjuttu tulee, niin se kaveri, joka sieltä paloi sinne kolmoselle, niin kerrotko siitä? Eli kolmostuomari katsoi, että hänen jalkansa irtosi nykäyksellä kolmospesästä ja näytti siitä paloa. Lipon pelaajilla oli sitä hankala hyväksyä ja sitten se johti siihen, että joudun varoittamaan yhtä pelaajaa. Kyllä. Onko lehdistöllä muuta kysyttävää, joko pelijä tai jotain? Oli se harriko lehmainen, että ehkä siinä se varmastikin nousi. Ja ehkä siinä semmoinen tietynlainen turheutuminen sitten meiltä näkyy. Että tuskinpa se tuomari ristiä näytti, jos se jalka ei ole tossa. Ja onko muut? Siinä. Selvä. Kiitoksia. Lehdistötilaus on päättynyt.